Heippa ja tervetuloa viimeiseen tauton tammikuun videoon. Mä selvisin. Mä teen 31 videoa tammikuun aikana. Mikä on aika crazy. Yksi per päivä. Mä voisin tämän videon lopussa ehkä vähän miettiä, että tai puhua tästä kokemuksesta ja mikä mun mielestä oli mun lempivideoita ja mitä mä aion sitten tehdä jatkossa. Mut mä tiedän, että se ei kiinnosta kaikkia, joten mennään vaan tähän mun suosikeihin, jotka on nyt niin kuin tämän viimeisimmän kuukauden ja myös monta kuukautta sitä ennen ollut mun lemppareita. Mä tiedän, että kaikki tykkää ruoasta. Ruoka on munkin lähellä sydäntä, niin voitaisiin aloittaa siitä. Ja tän mä taisin löytää, olis tää joulukuva tammikuun aikana? Niin, kun mä olin kuvaamassa sitä taekwondo-videoa äitin kanssa, niin äiti näytti tän mulle. Ja tää on niinku paras löytö ikinä. Kookosvesi. Ja jos te olette ikinä kokeillut kookosvesiä, niin te ehkä tiedätte, kuinka karmeen makusta se on. Ekan kerran, kun mä maistoin kookosvettä, niin se oli naisten kympin jälkeen joskus vuonna 2012 tai jotain sellaista, en muista. Mut kuitenkin silloin, kun mä olin yläasteella. Sitten siellä sai semmosen tavallaan kassin kaikkia tuotteita sen juoksun jälkeen. Ja siellä oli kookosvettä ja se oli lämmintä ja se maistui oksennukselle. Mä en voinut edes juoda sitä. Se oli ihan jäätävää. Ja sit mä oon pari kertaa sen jälkeen kokeillut ja ne on aina ollut tosi pahan makuisia. Ja sit mä oon silleen, että se mitä järkeä, kun tää maistuu näin hirveältä, että mä en saa niinku tätä edes alas. Mutta mä olin vähän skeptinen tän suhteen, mut sit äiti kertoo, että tää on oikeesti tosi hyvää. Ja niin tää onkin. Tää on niinku raikas. Tää on semmonen raikas, ei oo semmonen tunkkanen ja ällöttävä maku. Vaan tää on oikeesti semmonen, että kun sä juot tätä, niin sun niinku kaikki solut nesteytyy kunnolla. Tää on tosi hyvä salin jälkeen, tää on tosi hyvä muuten vaan, ja mä vaan tykkään tästä mausta very very much. Eli tää on tää Elo koko 100% kookosvesi. Ja tässä on ainesosat niin 100% kookosvettä. Ja mä en tiedä, että miten tää eroaa sit niistä kaikista muista, jotka maistuu ihan kakalle ja tää maistuu hyvälle, mut en tiedä, en kyseenalaista, mut kokeilkaa. Tällainen toinen ruoka-aiheinen lemppari, ja tämän löysin tammikuussa, kun mä kävin Elinan luona Tampereella, ja se oli ostanut näitä, me ei kyllä ikävä kyllä ehditty maistaa niitä, mut sitten mä jotenkin niin innostuin näistä, niin mä ostin näitä itse täällä kotona, ja mä oon ostanut monta pussia sen jälkeen. Nää on näitä maustettuja taateleita, ja nää on mustikanmakuisia. Ja nää on niin hyviä. Nää on niin hyviä, että mulla ei oo täyttä pussia näyttää teille. Nää maistuu niinku karkilta. Mä tykkään pitää näitä jääkaapissa, ja sit ne on semmosia tavallaan vähän kovempia, semmosia niinku oikein tahmeita ja semmosia. Maistuu hedelmäkarkeille mun mielestä. Ja nää on ehkä vähän, ei välttämättä terveellisempi vaihtoehto karkille, mutta ainakin luonnollisempi. Ja ehkä semmonen, mitä pystyy syödä niinku muutaman kerralla, ettei mene koko pussia. Vaikka semmonenkin houkutus on. Ja tää on tää Earth Controlin Snack Date. Ja tässä on ainesosina kuivattu taateli, punajuurijauhe, luonnollinen aromi ja kasviöljy. Nothing else. Ja tosi hyvä maku. Sitten voitaisiin vähän siirtyä lifestylein puoleen. Ja mä haluaisin puhua teille juomapullosta, mikä on vähän random. Mulla on aina juomapullo mukana, koska mulla on ensinnäkin, kun mä oon tottunut siihen, että mulla on aina vettä mukana, että mun ei tarvi ostaa mitään tyhmiä pulloja tai kivennäisvettä, kun on jano, että sä voit vaan juoda vettä. Mä tykkään erityisesti näistä pulloista, missä on tää pilli. Jos te ette ole kokeillut pillillistä juomapulloa, niin vahva suositus. Koska tää on niin helppo. Sun ei tarvi niinku ruvaa mitään auki. Sä saat periaatteessa vaan yhdellä kädellä, kun tässä on tämmönen niinku vipu, niin oot vaan niinku näin. Ja se on jotenkin tosi helppo ottaa vaan niinku pieni kulaus. Ja varsinkin töissä, kun on vaikka kassalla tai muuten vaan silleen kiire, niin sit pystyy aina vaan ottaa niinku pienen huikan ja jatkaa tekemistä. Tää ei vuoda. Sit salillakin pystyy silleen niinku tosi nopeasti vaan ottaa tavallaan hörppiä. Mulla on nyt ollut pari tällaista jompulla, missä on pilli, niin en kyllä ehkä vaihtaisi enää takaisin. Tää on Adidaksen, tästä ei kulunut se. Adidaksen logo oli tossa ja tässä on myös toi mitta. Tästä Adidaksen pullosta mä oon tykännyt. Ei ollut kallis ja tää ei oo vuotanut, niin todella hyvä. Niin ja sitten tätä on kiva kantaa näin. Toinen lifestyle lemppari
mikä on ollut suuri apu mun lukuurakassa, niin on sinivalolasit. Tää merkki on Kanturo. Mä en tiedä, ootteks nähnyt näitä mainoksia IG:ssä ja Facebookissa ja joka paikassa, niin tuntuu, että mainoo sua. Mä etin sinivalolaseja ja mä yritin etsiä semmoset, että mä voisin niinku käydä jostain kaupasta ostaa sen, mut silloin kun mä etin niitä, niin ei ollut ihan hirveesti. Mä en tiedä, mikä tilanne on nyt. Mä ostin nää joulukuussa ja sattui olemaan myös postilakon aikaan ja nää tuli Kiinasta. Niin näissä kesti tosi kauan tulla. Mä en tiedä, mikä se normaali aika on saapua. Nää ei välttämättä ole kaikista eettisimmät, koska nää tulee tosiaan Kiinasta. Et mä en niinku tätä merkkiä välttämättä suosittele teille. Mut nää on kyllä ollut ihan toimivat, että mulla ei itse ole laseja. Mulla ei ikinä ollut. Niin se oli vähän outo silleen aluksi olla niinku lasit päässä. Malli ei ole ehkä kaikista imartelevin mun naamalle, mutta pääasia, että nää toimii. Ja niin kuin näette, niin tää heijastaa suurimman osan sinisestä valosta. Peks. Nää vähän ehkä painaa tänne niin kuin tähän kohtaan, jos on vaikka 5 tuntia kirjastossa. Siinäkin mielessä nää ei ole ehkä mitkään parhaimmat. Sinivalo, lasi itsessään on mun mielestä aivan loistava, että kun mä luen tietokoneen kanssa ja mun tietokoneeseen ei saa sitä tavallaan silmäystävällistä tilaa, mun silmät väsyy tosi helposti ja sit kun mä oon vielä tammikuun aikana editoinut tosi paljon ja sit on lukenut 5 tuntia päivässä tai 4 tuntia päivässä ja sit vielä kaikki kännykkäräpläilyt ja Netflixit telkkarista, niin siinä on aika paljon ruutuaikaa päivälle. Mä oon huomannut, että nää auttaa tosi paljon, että mun tavallaan silmät ei väsy niin helposti. Tulee vähän semmonen let's get to business fiilis, kun on lasit päässä. Mä en tiedä, onko se lumen vaikutus vai onko se niinku ihan oikeasti, mut musta tuntuu, että mun keskittyminen on parantunut. Ja vaan sen takia, että mun silmät ei väsy, niin mun niinku tuolla aivotkaan ei väsy niin helposti. En tiedä, että onko tässä mitään järkeä. Sen takia mä myös tilasin näitä Kiinasta, koska mä olisin semmoset suhteellisen halvat. Ne oli 25 euroa. En halunnut käyttää paljon rahaa semmoiseen, kun mä olin vähän skeptinen näiden suhteen, mutta kyllä nyt täytyy sanoa, että jos te vietätte paljon aikaa koneella, niin suosittelen ainakin tutkia tätä asiaa ja ehkä jopa hommaa omat. Tän te olette ehkä nähnyt mun blogeissa, mun videoissa, vähän niinku kaikkialla, eli scrunchie, mikä tää nyt onkaan suomeksi, vähän niinku velour-ponnari. Ja mä ostin tän Alami-messuilta. Tää on tää Invisiboblen, että täällä on sisällä semmonen puhelinlankaponnari. Tuntuu pahalta nykyään laittaa normaali ponnari hiuksiin, et kun mulla on aika ohuet hiukset ja semmoset, mitkä menee helposti takkuun ja katkeilee. Tää niinku tekee niin suuren vaikutuksen siihen, että kun mä laitan tän, tää niinku pahoinpitelee mun hiuksia, että ne ei katkeile kun ne on tässä. Ja sit voin ottaa tän pois ja sit on taas niinku kaikki fine. Mä oon tykännyt tästä tosi paljon ja mä oon pitänyt tätä tosi paljon mukana. Että tää ei oo mikään semmonen trendi. Siis joo, tää on trendi ja tää näyttää kivalta hiuksissa, mutta tälle on myös niinku tavallaan idea. Ja mun mielestä on aivan loistava. Ei välttämättä tarvi olla tällainen Invisiboblen, ne on silleen suhteellisen kalliita. En oo kokeillut ihan hirveesti mitään tavallaan semmosia tavallisia. Niin en niistä sit osaa sanoa, että onko se niin hyviä sun hiuksille, mutta tää on ainakin ollut ja on kyllä käyttänyt tätä sen verran, että varmaan nyt saanut rahani takaisin. Tää suosikki on vähän bougie, vähän kallis ja vähän tällainen parempien ihmisten tavara, mitä luultavasti en ikään kyllä varmaan joka kuukausi voi ostaa. Mä sain nää Patrikilta joululahjaksi. Ja nää on shampoo ja hoitoaine Kevin Murphyltä. Ja nää on ihan törkeän kalliita. Niinku oikeesti. Tosi kalliita. Mutta täytyy sanoa, että siitä kun mä nää sain, niin sen jälkeen kun on käyttänyt about joka toinen päivä, kun mä oon pessyt hiukseni, mä oon huomannut oikeesti aika suuren eron, että mun hiukset on parempi kuntoiset, ne on kiiltävämmät, ei takkunu niin helposti. Ja niinku oikeesti, että nää on tehnyt tosi ison muutoksen mun hiuksiin, mikä on tosi omituista, koska aina kaikki shampoot lupaa, että pehmeät hiukset korjaavat rikkinäiset rakenteet ja hulmuavat tuulessa ja sitten on silleen käyttää niitä ja ei niinku tapahdu mitään. Niin musta tuntuu, että näillä on tapahtunut jotain. Että mun hiukset, kun mä oon editoinut mun videoita, mä oon kattonut mun hiuksia, on vaan ollut silleen, mä näyttää oikeesti tosi hyviltä. Niin, että jos haluatte käyttää rahaa itteenä tai vähän hemmotella itteen, niin suosittelen näitä. Oikeesti tosi paljon. No on nää värityille hiuksille, koska mä tosiaan värjään tän. Luultavasti kaikki muutkin laadut on kyllä ihan yhtä hyviä. Pitäis ehkä tutkia enemmän tämmösiä niinku kampaamo-shampoita ja hoitoaineita, koska tää on niinku kalliimmasta päästä, niin jos löytyis joku semmonen, mikä tekee saman asian hiuksille, mutta sit niinku ehkä vähän halvemmalla, niin pystyis ostaa vaikka käyttää aina niitä. Ja nää tuoksuu myös tosi hyvälle. Siis ihan niinku joku
Mulla tulee mieleen sitruunamuffinssitee tai niinku yellow cake. Mulla tulee näistä se mieleen. Ja sit tää viimeinen tuote. Tää on vähän niinku pari. Mä oon tehnyt mun kulmat näillä aika monta vuotta. Mä aloitin, kun me käytiin iskän kaa Pariisissa, jos mä pääsin käymään Sephoralla. Ja sit mä ostin Benefitin semmonen Caprow-tuote. Ja se on vähän samantyyppinen kuin tää. Mä tykkäsin siitä niin paljon, että käytin sen loppuun niin uuden, mut Suomessa ei myydä Benefittiä. Ja mä en oikein halunnut tilaa vaan yhtä tavallaan kulmatuotetta. Sitten mä päätin, että kun Anastasiaa myydään Suomessa, niin mä menin Kiksiin ja ostin purkin ja rakastuin. Niin tää on niinku sama tavara, mut ilmaista harjaa. Ja sit mä oon ostanut tämmösen Real Techniquesin 202. Ja tää on tavallaan rajauksille, silmärajauksille tää sivellin. Mutta tää on tämmönen tosi ohut ja tommosessa pienessä kulmassa, niin tää soveltuu tosi hyvin myös niinku kulmakarvojen tekemiseen. Ja tää on pysynyt kyllä tosi kauan tosi hyvänä. Tää Anastasian tuote on tosi kallis. Haluatko googlettaa? Kiksiltä 27. Nyt on 30 tällaiset pikkujutusta on aika paljon. Mutta tää kestää mulla vuoden. Ja mä teen lähestulkoon joka päivä kulmat. Ja mä käytän aika paljon sitä ainetta, niin kuin huomaatte. Niin nää kaikki on tätä Anastasiaa, mulla ei mitään tavallaan luodostaan. Mun mielestä tää on niinku rahan arvoinen. Mä oon tykännyt, siis tää ei kuivu. Se vähän ehkä jähmettyy enemmän kuin mitä se alussa on tietenkin, mut ei semmoiseen, että sitä ei pystyisi käyttää. Mä käytän sävyä Ebony. Tää on semmonen, että tätä pystyy rakentamaan tummemmaksi tai sitten niinku vähän vaaleammaksi tietenkin. Mun mielestä tää on aivan loistava tuote ja en kyllä vaihda hetkeen. En näe itteeni tekemässä muilla tavaroilla kulmia kuin näillä. Tällä kombolla. Siinä on mun tämän hetken lempparit. Siinä oli aika vähän, mutta mä en halunnut tavallaan väkisin pistää tähän videoon jotain tuotteita, että se olisi niinku tavallaan pidempi tai että olisi enemmän tavaraa tai... Tää on niinku semmosia tuotteita, mitä mä käytän lähestulkoon joka päivä, joista mä oikeasti tykkään ja niinku rakastan näitä tuotteita ja pystyn suosittelemaan kaikille niinku ihan käsisydämellä. Että jos te hommaatte näitä mun takia, niin mä toivon, että te tykkäätte niistä myös. Tästä eteenpäin mä ajattelin jatkaa, että mä yritän tehdä videon per viikko. Ja mä luulen, että tän jälkeen se ei ole mikään kovinkaan suuri puristus, kun on tehnyt nyt niinku 7 videoa per viikko, joka viikko. En tiedä, mikä päivä mä aion sen julkaista. Mä en oikein usko, että siitä tulee olemaan väliä. Mä ehkä jossain vaiheessa keksin jonkun latauspäivän itselleni, mutta pitää vähän katsoa, että mikä olisi semmoinen niinku sopiva. Voitte ehdottaa, jos te tavallaan, että mikä olisi teidän mielestä hyvä päivä lataa video tai aika, niin sit se olisi kiva, että tiedätte tavallaan, että milloin aina tulee uusi video multa. Tää on ollut niin jotenkin siistiä, mä oon inspiroitunut tänne tavallaan kuukauden aikana ihan super paljon YouTuben suhteen. Mä oon parantunut paljon videoiden tekemisessä ja mä oon jotenkin semmonen into taas tähän hommaan. Jos täytyy sanoa, että mikä olisi tän kuukauden mun lempivideo, no vlogit oli mun mielestä tosi kivoi ja mä toteutin mun mielestä tosi kivasti. Ne oli kaikki vähän erilaisia. Oli niinku huonoja päiviä, hyviä päiviä, hauskoja päiviä. Itse tykkään tehdä semmosia tavallaan enemmän panostettuja videoita. Eli semmosia, että mun mielestä faktavideo oli tosi hauska tehdä. Sitä oli kiva tehdä. Mun mielestä oli mielenkiintoisia asioita. Ja mun mielestä sitä oli myös kiva editoida, kun sai tehdä vähän muitakin edittejä, kun vaan leikkaa turhia pätkiä pois. Ja sitten, no se Taekwondo-video oli tosi hauska. Sitten tuli ihan sikahauska video. Sitä oli myös ihana tehdä äitin kanssa. Se oli kans niinku erilainen ja mä niinku puskin itteen kokeilemaan jotain uutta. Ja se oli aika jännittävää, mutta on kyllä tosi iloinen, että mä uskoisin tehdä sen. Ja sit mä oon myös ylpeä, että selitin siitä Arnoldin haasteesta. Never again. Mä luulen, että se Taekwondo-video on mun lemppari. Kertokaa teidän lempparivideo tältä kuukauden ajalta. Vaikee sanoa, että aionko tehdä tän taas vuoden päästä vai tuleeko vuoden päästä sitten vlogmasi vai mitä. Se riippuu niin paljon. Mä en tiedä, missä mä tuun olemaan vuoden päästä tammikuussa. Luultavasti en tässä kämpässä, en tiedä missä kaupungissa, onko mä koulussa, onko tässä koira pyörimässä ympärillä. Maybe. Tosi jännää. Kiitos kun katsoitte. Kiittää kaikille, ketkä on katsonut mun videoita ja kommentoinut ja tykännyt. Ja ei tässä muuta. Voisin nyt lopetella. Nähdään helmikuussa jossain vaiheessa. Kiitos ja toivottavasti tykkäsitte. Mun edellisen videon voitte katsoa täältä yläpuolelta. Mun somet löytyy tuolta ylänurkasta. Ja mun kanava voitte tilaa tosta vierestä. Kiitos ja heippa!